Simo Valkari, Veikkausliigakausi on käynnistynyt KuPSin kannalta, voi sanoa jopa erittäinkin hyvin. 2 voittoa 2 ottelusta. Miten itse arvioisit nyt alkanutta kautta? Joo, niin kuin sanoit, 2 ottelua ja 6 pistettä ja tuloksellisesti no, niin hyvin kuin on voinut vaan alkaa. Ja oikeastaan hieno juttu siinä, että joo, puhutaan aina, että on tärkeää saada hyvä startti. Ja totta kai se on, että siitä pääsee niin kuin rakentaa sitä hommaa. Mutta sitten taas toisaalta, miten me tehdään hommia täällä näin, niin jos ei olisi tullut näitä voittoja, niin sitten olisi vain jatkettu pelin kehittämistä ja se olisi kehinnyt siinä. Ja oikeastaan se paras juttu on tässä näin, että mä uskon ja tiedän, että me tullaan vielä paljon parantamaan. Ja on ollut tosi makeita nähdä tai saada jätkiä takaisin, jotka on oikeastaan ollut koko talven vähän rikkonaisesti päässyt harjoittelemaan, niin se antaa sen vahvuuden meille, että pystytään taktisesti muuttaa ja totta kai pelaajien laatu, kun laatupelaajia tulee takaisin, niin nostaa koko meidän hommaa. Sillain niin kuin, se on oikeastaan se hyvä homma ja aina tuloksesta pelataan, niin 6 pistettä. Jos lähdetään puolustamisesta, totta kai mä rakastan 0 pelejä clean sheettejä, että se on semmoinen kovan ja kova joukkueen merkki. Ja sitten tietysti hyökkäyspelaaminen, meidän pelihän paljon perustuu, että me halutaan kontrolloida palloa ja kaikkea, että mitä me tehdään sen pallon kanssa. Että siellä on paljon vivahteita. Mutta niin kuin mä sanoin, tämä on jatkuvaa prosessia sillä lailla, miten me tehdään tätä hommaa. Ja nämä on hemmettinä kovia pelejä, niin kuin mitä nämäkin ollaan pelattu, Inter ja Ilves. Tämä on kova liiga ja nyt perjantain tulee SJK tänne näin. Erittäin kovia pelejä. Joukko myöskin vahvistui oikeastaan ihan tuossa sarjakauden kynnyksellä parilla uudella hyökkäyspään pelaajilla, niin he varmasti myöskin tuovat valmennukselle tavallaan lisää mahdollisuuksia varjoida omaa pelaamista. Joo, Nika ja Talles, erittäin mielenkiintoisia pelaajia ja päässyt hyvin tähän jengiin sisään. Ja totta kai aika menee vähän siihen, että saadaan tietyllä tavalla se otteluterävyys pojille siihen ja pelannut joitain minuutteja. Nika toivottavasti saadaan Talles jossain vaiheessa ensi minuutit sillä, että tulee antaa meille paljon iloa sillä ja antaa vaihtoehtoja ja antaa kilpailua ja antaa myös, mikä oli hienoa huomata nyt Ilves-pelissä sillä, että jätket, jotka pelasi sen 55-60 minuuttia, sitten tehtiin 3 vaihtoa. Peli tietyllä tavalla niin kuin pitääkin vaihtojen kanssa. Pelaajat tulee siinä ja tekee asioita, mutta ne jätket, jotka aloitti ja pelasi sen 60 minuuttia, ne oli tehnyt jo sen vaiheen siihen, että Ilves alkoi olla aika kypsää ja jätket kävisi ottaa sen. Se on meidän vahva joukkueen merkki. Jälleen harjoitusviikko huipentuu. Nyt sitten tällä kertaa perjantaina pelataan kotipeliä. Näyttäisi ainakin tällä hetkellä myöskin siltä, että kelikin olisi ehkä vähän suosiollisempi kuin näissä edellisissä matseissa. SJK vastassa itsellesikin tuttu ympäristö. Mitä odotat tuolta SJK-matsilta? Joo, täytyy sanoa, että SJK pelasi viime vuonna erittäin vahvan kauden ja pääsi Eurooppaa pitkästä aikaa. Teki tosi paljon hyviä hommia siellä. Ja nyt on uusi valmentaja. Pelaaminen vähän muuttunut. Tietyllä jokainen valmentaja tuo oman merkkinsä siihen, mitä tekee sillä lailla. Mutta SJK on ilmoittautunut tähän, että haluaa haastaa hoikoon, haluaa haastaa kärkiseurat siinä, että siksi varmasti tulee tänne, niin kuin Interkin halusi tulla tänne ja näyttää, että on kärkiseura. Ja siksi nämä on mielenkiintoisia matseja, että päästään niin kuin testaamaan, missä me mennään. Ja täytyy sanoa, että hienoa päästä pelaamaan että meidän omien fanien eteen täällä. Ja esim. Viime lauantaina Valkeakoskella tuntui aivan täysin kotimatsilta. Oli pussilastillisia faneja tullut sinne ja laulo koko matsin ajan ja se antoi sen boostin vaikeissa olosuhteissa, vaikeissa pelissä. Haettiin ne 3 pistettä ja sitten täytyy sanoa myös, että kyllähän meidän fanit ymmärtää peliä, ymmärtää jalkapallon romantiikan, ymmärtää sen. Oli hienoa kuulla, miten he lauloivat ennen peliä. Jopa pelin aikana, pelin jälkeen meidän entiselle kapteenille Petteri Pennaselle. Ja täytyy sanoa, että mun lyhyen valmentajauran ehkä vaikeimpia päätöksiä oli tehdä se päätös, että ei oteta Peteä tämän vuoden joukkueeseen sillä lailla, että ja totta kai nähtiinkin pelissä, mikä se Pete pystyy tekemään, ihan fantastinen siellä, mutta oli hienoa se, miten KuPS, me ymmärretään, me taistellaan viimeiseen asti, mutta me kunnioitetaan peliä, kunnioitetaan pelaajia. Se oli upea huomata siinä. Ja niin kuin sanoin, nyt päästään pelaamaan kotifanien eteen ja aina sanotaan, että ei tekosyitä ja vaikka olisi kylmää tulisi räntää, niin silti ne fanit on täällä. Se on makeeta.